Hakee huikee voitto porvoolaisista jälleen kerran. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Kerros vähän pelistä, millainen oli? No, itse asiassa heti alussa 6 sekuntia kului, niin kautta iskiä 1-0. Tuli vähän ehkä yllättäen sieltä sitten. Sitten kohta tuli jo Koski ampuu yläkulman, niin sitten tuntui vähän jo, että tämä menee vähän liian helposti, niin sitten tietty PS iski siitä yhden maaliin. Ja peli kulkumus sitten meni ehkä vähän, tuntui vähän rauhalliset koko ajan meidän meno siellä. Ehkä vähän PS:kin hätäili siellä, mutta ei siinä mitään. Meille tuli hyvä voitto ja lohkovoitto vielä. Siitä tuli aikamoinen yksi paraatitorjunta, mikä oli ihan loistava. Oliko muuten pahoja paikkoja porvalaisilla? No eihän niitä nyt muista. Kyllä niitä tuli varmaan sieltä monta, mutta no, mutta tästä on hyvä jatkaa huomiseen ja lohkovoitto taitaa olla nyt taskussa. Kyllä, erinomainen. Tuli aamulla vähän huono alku, niin tää on hyvä päätös. Hyvä, kiitti.